Olavi Eelis Alakulppi syntyi heinäkuussa 1915 Rovaniemellä. Olavin nuoruudessa perhe kannusti lapsiaan kaikenlaiseen liikunnallisuuteen ja tämä lienee ollut alkusysäys Olavi Alakulpin menestykselliseen hiihtouraan. Hän harrasti monipuolisesti voimistelua, suunnistusta, sotilasottelua, mäkihyppyä ja ennen kaikkea hiihtämistä. Ounasvaaran hiihtoseuran valmentaja näki nuoressa Olavissa olevan potentiaalia hiihtäjänä. Hiihtoseuran valmentaja oli ammatiltaan metsäteknikko ja hän ottikin nuoren Olavin mukaansa Lapissa tehtäville metsäntarkistusmatkoilleen, jossa Olavi oppi liikkumaan Lapin laajoissa erämaissa hiihteen ja vaeltaen. Nämä kokemukset Lapin luonnossa liikkumisesta tulivatkin ensiarvoisen tärkeiksi sittemmin talvi- ja jatkosodassa. Ounasvaaran hiihtoseuran valmentaja oli ollut oikeassa Olavi Alakulpin potentiaalista menestyä hiihdossa. Alakulppi voittikin yhdessä Pauli Pitkäsen, Eino Olkinuoran ja Klaus Karppisen kanssa kultaa 4x10 kilometrin viestissä hiihdon maailmanmestaruuskilpailuissa vuonna 1939 Zakopanessa, Puolassa. Alakulpin hiihtoura kuitenkin katkesi toisen maailmansodan vuoksi, mutta hiihtoura jatkui sittemmin Yhdysvalloissa sodan jälkeen hänen saavutettua kansallisia mestaruuksia. Alakulppi aloitti varusmiespalveluksensa vuonna 1935 Lapin rajavartiostossa. Varusmiespalvelus sujui häneltä eittämättä hyvin, sillä hänet komennettiin aliupseerikouluun ja hänet ylennettiin alikersantiksi toukokuussa 1936. Juuri ennen talvisotaa Alakulppi kutsuttiin kertausharjoituksiin ulkopoliittisen tilanteen kärjistyttyä ja samalla hänet ylennettiin kersantiksi. Talvisota alkoi marraskuun lopulla 1939 ja kersantti Alakulppi sai elämänsä ensimmäisen taistelukosketuksen Kuolajärven taisteluissa itsenäisyyspäivänä Neuvostoliiton hyökättyä kohti Sallaa Itä-Lapissa. Neuvostoliiton suunnitelmissa oli edetä Sallan ja Kemijärven kautta kohti Rovaniemeä, josta hyökkäystä olisi jatkettu Tornioon ja näin katkaistu Suomen maayhteys Ruotsiin. Puna-armeija eteni Sallaan ja Savukoskelle. Etelämpänä hyökkäys työntyi jouluna vain muutaman 10 kilometrin päähän Kemijärvestä. Suomalaisten torjuntavoitot Pelkosen niemen ja Mäntyvaaran taisteluissa kuitenkin pysäyttivät puna-armeijan etenemisen, eikä Neuvostoliitto kyennyt katkaisemaan tärkeää maayhteyttä Tornion ja Haaparannan välillä. Kersantti Alakulppi ylennettiin talvisodassa vääpeliksi ja hänen toimintaansa sodassa voidaan pitää esimerkillisenä. Yhtenä oman aikansa parhaana hiihtäjänä Alakulppi osallistui hiihtäen suoritetuille pitkille tiedustelu- ja sissiretkille Sallan alueella. Hiihtämis- ja johtamistaitojensa ansiosta Alakulppi otti joukkoja komentonsa Lapin korvissa käydyissä taisteluissa, vaikka paikalla olikin Alakulppia korkea-arvoisempia upseereita. Korvissa käydyissä taisteluissa taktinen ajattelu ja käytännön johtaminen ohittivat sotilasarvot. Hänen ansionsa sodassa huomioitiin myös myöntämällä hänelle 4. luokan vapauden risti. Heti talvisodan päätyttyä Vääpeli Alakulppi komennettiin upseerikouluun ja hänet ylennettiin kesällä 1940 vänrikiksi. Upseerikoulussa Alakulppi oli yksi parhaista oppilaista ja hänen talvisodan aikainen kylmähermoinen toiminta oltiin myös huomioitu ylempien upseerien taholta. Kesällä Alakulpille määrättiinkin tehtäväksi suunnitella Pohjois-Suomen liikekannalle panoa mahdollisen sodan varalle ja hänet komennettiin vänrikkinä Lapin rajavartiostoon. Eräänlaiseksi legendaksi Olavi Alakulppi nousi jatkosodassa hänen kuuluessa partisaaneja jäljittävään osastosauhun. Ennen toimintaansa osastosauta otti Alakulppi osaa kauas vihollisen selustaan tehtyihin kaukopartioretkiin Sallan rintamalla. Koko ikänsä Lapin metsissä liikkunut mies tunsi maaston ja osasi hyödyntää kokemuksiaan tunkeutumalla puna-armeijan linjojen taakse. Pisimmillään Alakulpin osaston tiedusteluretket etenivät aina Kantalahteen saakka, joka oli suomalaisten ja saksalaisten tavoite operaatio Napaketun aikana. Kantalahden valtaus ja Muurmanin radan katkaisu Kantalahden tasalla jäivät suomalaisilta ja saksalaisilta saavuttamatta, mutta Alakulpin osaston tiedustelutiedot vaikuttivat merkittävästi suomalaisten saamien sillanpääasemien saavuttamiseen. Tiedusteluretkien lisäksi vänrikki Alakulppi osallistui lukuisiin taisteluihin etulinjassa tuhoten granaatein puna-armeijan korsuja. Alakulpin saavutuksista kantautui tieto myös itse armeijan päämajan ja Alakulpille myönnettiin Mannerheim-risti numerolla 72 heinäkuussa vuonna 1942. Hänet oli myös ylennetty luutnantiksi loppuvuodesta 1941. Erillisosasto Savukoski, lyhyemmin osasto SAU,
oli perustettu jatkosodan aikana turvaamaan Itä-Lapin syrjäkylien asukkaita partisaani-iskuja varten sekä jäljittämään neuvostopartisaaneja. Olavi Alakulppi oli saanut mainetta sotilaana, jonka komentamat osastot kykenivät liikkumaan nopeasti ja huomaamatta pitkiä matkoja Lapin erämaissa. Nämä taidot olivatkin ensiarvoisen tärkeitä partisaanien jäljittämisessä, sillä partisaanit liikkuivat pienissä ryhmissä vältellen maanteitä ja polkuja. Loppuvuonna 1942 luutnantti Alakulppi komennettiikin osasto Saun riveihin. Ehkä tunnetuin partisaanien jäljitys- ja tuhoamisoperaatio, johon Alakulppi osallistui, oli Seetejärven iskun jälkeiset tapahtumat. Seetejärven iskusta on tällä kanavalla oma videonsa, johon kannattaakin tutustua heti tämän videon jälkeen. Eräässä toisessa partisaanien vastaisessa operaatiossa Alakulppi myös haavoittui joulukuussa 1942. Alakulpin osasto oli päässyt taistelukosketukseen vihollisen kanssa, kun hänen konepistoolinsa jumiutui. Partisaanit yrittivät tässä tilanteessa saada suomalaisupseerin vangiksi Neuvostoliittoon ja tilanne ajautui nyrkkitappeluksi. Alakulppi iski partisaaneja vastaan raivokkaasti nyrkeillään ja veti erään vihollisen suojakseen kaulaotteella. Tässä tilanteessa partisaani tarttui hampaillaan Alakulpin käteen purren täältä irti keskisormen ja nimettömän. Onneksi Alakulpin taistelulähetit ennättivät paikalle laskien partisaanijoukkoon konepistoolisarjan. Tilanne oli varsin vaarallinen, sillä luodit olisivat voineet osua myös suomalaisupseerin, joka taisteli nyrkein partisaaneja vastaan. Alakulpin onneksi luodit tavoittivat ainoastaan partisaanit, jotka saivat kaikki surmansa taistelussa, Alakulpin saadessa vammoikseen 2 irtipurruttua sormea. Suomi solmi Britannian ja Neuvostoliiton kanssa Moskovan välirauhan syyskuussa 1944. Taistelut Suomen ja Neuvostoliiton välillä olivat päättyneet jo muutamaa viikkoa ennen Moskovan välirauhan solmimista, mutta sopimuksen myötä osa Karjalaa ja Sallaa sekä Petsamo ja Porkkalan alue siirtyivät virallisesti Neuvostoliiton hallintaan. Samalla kommunistien poliittinen toiminta tuli lailliseksi Suomessa ja kommunistien toiminta aktivoituikin nopeasti. Rauhansopimuksen myötä sotaliikekannallepanossa ollut armeija tuli kotiuttaa. Monet armeijan upseerit näkivät Suomen joutuneen vaaralliseen tilanteeseen, koska kenttäarmeija oli kotiutettu ja kommunistit saivat toimia vapaasti, ja kaiken lisäksi Neuvostoliiton ohjaama valvontakomissio oli saapunut Helsinkiin valvomaan Suomea. Suomalaiset upseerit ennakoivat tässä vaarallisessa tilanteessa, että Suomi joutuisi Neuvostoliiton vaikutuksen alaiseksi ja rauhasta huolimatta Neuvostoliitto yrittäisi ottaa Suomen kokonaan sotilaallisesti haltuun suomalaisten kommunistien myötävaikutuksella. Mahdolliseen Suomen miehitykseen oli varustauduttava valmistelemalla entisiä miehiä sissisotaan. Ilman aseita sissisota ei olisi mahdollista käydä, eikä välirauhan sopimuksen myötä Suomi voinut näkyvästi ja virallisesti varustautua sissisotaan Neuvostoliittoa vastaan. Ratkaisuksi keksittiin piilottaa aseita ja tarvikkeita ympäri Suomea asekätköihin, josta ne voitaisiin nopeasti jakaa luotettaville miehille neuvostojoukkojen edettyä Suomeen. Näin sissisota kyettäisiin aloittamaan nopeasti ympäri Suomen. Kapteeni Olavi Alakulppi vapautettiin armeijan palveluksesta marraskuun viimeisenä päivänä 1944. Alakulppi kuului niihin suomalaisiin upseereihin, jotka eivät uskoneet rauhanehtojen täyttämisen riittävän Neuvostoliitolle, vaan ennemmin tai myöhemmin Neuvostoliitto ottaisi koko Suomen sotilaalliseen valvontaansa. Alakulppi ja hänen sodanaikainen esimiehensä majuri Teuvo Turtiainen näkivätkin aseiden kätkemisen mahdollista sissisotaa varten tärkeänä toimenpiteen. Äärivasemmisto pääsi hallitukseen loppuvuodesta 1944 ja sisäministeriksi nousi keväällä 1945 tunnettu kommunisti Yrjö Leino. Sisäministeri Leino yhdessä Neuvostoliiton valvontakomission jäsenten kanssa suunnitteli operaation, jossa valtiollinen poliisi siirtyi äärivasemmiston kontrolliin. Äärivasemmiston kontrolloima valtiollinen poliisi tunnetaan paremmin punaisena valpona. Punainen valpo saikin pian vihja suomalaisten upseerien suunnittelemasta asekätkennästä. Neuvostoliittoa lähellä ollut punainen valpo ei tietysti katsonut hyvällä Neuvostoliittoa vastaan suunnattua asekätkentää, ja valtiollinen poliisi alkoikin tutkia asekätkentää, ja useita kätkentää osallistuneita miehiä pidätettiin. Kemissä perheineen asunut Olavi Alakulppi pidätettiin syyskuussa 1945 ja hänet siirrettiin vankilaan Ouluun. Alakulppi pysyi vangittuna 2 kuukautta, kunnes hänen onnistui paeta marraskuussa 1945. Vankilan lääkäri ja rovasti olivat isänmaallisia miehiä, jotka ilmoittivat Alakulpille, että vankilasta olisi mahdollista poistua lääkäriin vartijoiden saattamana.
Juonessa mukana ollut vankilalääkäri määräsikin Alakulpin hammaslääkärin Oulun keskustaan, jonne Alakulppi matkasi 2 vartijan saattelemana. Alakulppi hämäsi vartijona olleita miehiä osoittamalla piispa Franzénin patsasta ja kysymällä samalla, kenen patsas oli kyseessä. Toinen vartijoista hämääntyi ja katsoi patsasta, ja samalla Alakulppi iski vartijan nyrkillä, tyrmäten tämän. Myös toinen vartija sai nyrkistä ja Alakulppi sai anastettua tältä aseen. Vartijat eivät yrittäneet tässä tilanteessa vastarintaa, vaan Alakulpin onnistui paeta paikalta. Punainen Valpo yritti jäljittää painutta kapteenia, mutta asekätkijöitä tukeneiden ihmisten avulla Olavi Alakulpin onnistui päästä Kemin kautta Tornion ja jäätyneen Tornionjoen yli Ruotsiin. Ruotsiin oli painut myös muita asekätkentään osallistuneita miehiä, jotka muodostuvat melko tiiviin yhteisön ja yhteistyöverkoston. Ruotsi periaatteessa antoi miehille karkoituspäätöksen, mutta kuninkaan armosta heitä ei heti karkoitettu. Tämä antoi aikaa valmistella siirtymistä pois Euroopasta. Ruotsissa asekätkijöillä oli monia vaikutusvaltaisia tukijoita, jotka auttoivat majoituksen ja työn saamisessa. Eversti Alpo Marttinen oli yksi tunnetuimmista ja korkea-arvoisimmista asekätkijöistä. Marttinen sai luotua kontakteja Yhdysvaltojen armeijaan. Näiden kontaktien avulla Olavi Alakulppi yhdessä muiden Marttisen miehinä tunnettuiden asekätkentään osallistuneiden miesten kanssa siirtyi joulukuussa 1946 Ruotsista Yhdysvaltoihin, johon ei Neuvostoliiton tai Punaisen Valpon koura ulottaneet. Entiset Suomen armeijan upseerit, jotka tunnettiin Marttisen miehinä, majoittuivat alkuvuodesta 1947 New Yorkiin, jossa majoitus järjestyi kaupungin suomalaisyhteisöstä. Pitkää oleskelulupaa, puhumattakaan Yhdysvaltojen kansalaisuudesta, miehet eivät kuitenkaan saaneet. Alpo Marttinen, joka Amerikkaan siirtyneistä oli ollut korkea-arvoisin Suomen armeijassa, piti kuitenkin tiivistä yhteyttä USA:n armeijaan. Suomalaiset upseerit olivat saavuttaneet mainetta Amerikassa, sillä olivathan miehet kokeneet jopa myyttiset mittasuhteet saavuttaneen talvisodan. Vuonna 1947 Olavi Alakulppi otettiinkin USA:n armeijan palvelukseen muiden Marttisen miesten kanssa. Upseereiksi eivät miehet heti päässeet, vaan koulutus aloitettiin tavanomaisesta kasarmiarjesta sulkeisharjoituksineen. Pitkään ei Alakulppi tovereineen kuitenkaan tavallisena alokkaina olleet, sillä jo alkuvuonna 1948 suomalaiset saivat komennuksen alkaa kehittämään USA:n armeijan talvivarusteita. Alakulppi ja muut suomalaiset suunnittelivat muun muassa ahkion Yhdysvaltain armeijalle sekä kehittivät parannuksia talviolosuhteisiin sopivaan telttaan sekä maasto-olosuhteiden ruokatarvikkeisiin. Samalla suomalaiset opiskelivat jatkuvasti englantia ja USA:n historiaa tulevaa kansalaiskoetta varten. Huhtikuussa 1948 entinen Suomen armeijan kapteeni ylennettiin Yhdysvaltain armeijan korporaaliksi. Armeijan ja Virginian osavaltion kansalliskartin palveluksessa Alakulppi eteni nopeasti, sillä jo vuonna 1950 hänet ylennettiin luutnantiksi. Olavi Alakulppi oli siten ohittanut arvossa Suomen armeijan entisen everstin Alpo Marttisen, joka vuonna 1950 oli vielä vääpeli. Samalla päättyi Alakulpin monen vuoden odotus. Lokakuussa 1951 hänelle myönnettiin Yhdysvaltojen kansalaisuus. Talvi- ja jatkosotaan katkennut hiihtoura sai myös jatkoja Amerikassa, jossa hän jatkoi harrastustaan ja toimi muutenkin hiihtourheilun parissa. 1950-luvun alku veti luutnantti Alakulpin myös hänen elämänsä 3. sotaan. Kommunistinen Pohjois-Korea oli hyökännyt etelään tarkoituksenaan ottaa koko Korean niemimaa haltuunsa. YK vastasi tähän lähettämällä USA:n johdolla joukkoja Etelä-Korean tueksi. Alakulppi lähetettiin pataljoonan komentajana Koreaan. Mitä ilmeisimmin Alakulppi komensi joukkoja menestyksellisesti, sillä hänelle myönnettiin sodan aikana Bronze Star eli pronssitähti kunniamerkki. Erikoisena kuriositeettina mainittakoot, että Alakulppi ja eräs toinen suomalainen upseeri kävivät Korean sodan aikana suomen kielellä viestien vaihtoa, jotteivät kiinalaiset ja pohjoiskorealaiset ymmärtäisi radioliikenteen kautta lähetettyjä viestejä. Kuten talvi- ja jatkosodassa, myös Korean sodasta Olavi Alakulppi selvisi ja sai kiitosta toiminnastaan. Korean sodan jälkeen Olavi Alakulppi lähetettiin tiedusteluupseeriksi osana USA:n Saksaan sijoitettuja joukkoja. Palattuaan Eurooppaan vuonna 1957 Alakulppi pääsi myös vierailemaan ensimmäisen kerran Suomessa sitten paettuaan Tornionjoen jään yli vuonna 1946. Suomi oli muuttunut, Punainen Valpo oli mennyttä, valvontakomissio poistunut Helsingistä eikä Neuvostoliiton hyökkäyksen uhka leijunut maan yllä samaan tapaan kuin 1940-luvulla.
Näin Olavi Alakulppi saattoi vapaasti vierailla Suomessa. Hänen vuonna 1957 tekemänsä matka Suomeen ei jäänyt ainoaksi, sillä hän vieraili vanhassa kotimaassaan vielä useita kertoja aina 1980-luvun loppuun saakka. Huhujen mukaan Elvis Presley toimi tiedusteluupseeri Olavi Alakulpin auton kuljettajana vuonna 1958. Sekä Elvis että Alakulppi olivat Yhdysvaltain armeijan palveluksessa samaan aikaan ja samoilla paikkakunnilla sijoitettuna Saksaan. Alakulppi oli upseeri ja Elvis jeepin kuljettaja, joten mahdollisesti heidän tiensä myös kohtasivat Saksassa, mutta mikään henkilökohtainen auton kuljettaja Elvis ei Olavi Alakulpille kaiketi ollut. Olavi Alakulpin viimeiseksi sijoituspaikaksi osana USA:n armeijaa tuli New Yorkissa ollut Camp Trumin tukikohta, jossa hän palveli esikuntaupseerina. USA päätyi osapuoleksi Indokiinan sotaa 1960-luvun alkupuolella ja sota muuntui sittemmin Vietnamin sodaksi. Olavi Alakulppia ei Vietnamiin lähetetty hänen ikänsä puolesta, sillä hän eläköityi everstiluutnanttina vuonna 1968. Toimiessaan osana partisaaneja jäljittänyttä osasto Sauta jatkosodan aikana oli erityisesti Seitajärven partisaani-isku järkyttänyt syvästi Olavi Alakulppia. Hän piti Seitajärven iskun muistoa yllä Suomessa vieraillessaan, eikä kertomuksissaan kaihtanut kertoa, mitä hirvittäviä asioita neuvostopartisaanit olivat Lapissa tehneet. Olavi Alakulppi otti Seitajärven iskun uhrien muiston vakavasti, ja hän keräsikin todistusaineistoa, kuten Ruotsiin vuonna 1944 toimitettuja dokumentteja ja silminnäkiä havaintoja partisaani-iskusta. Alakulppi yritti YK:n alaisen The United Nations War Crime Commissionin saada tutkimaan Seitajärven iskua sotarikoksena. Neuvostoliitto vastusti Yhdysvaltain armeijan upseerin väitteitä, ja Neuvostoliiton edustaja ilmoitti, ettei Olavi Alakulppi edes koskaan ollut Suomen armeijan sotilas, puhumattakaan siitä, että hän olisi osallistunut partisaanijahtiin kesällä 1944 Lapissa. Suomesta Alakulppi ei saanut tukea sotarikossyytteiden nostamiselle, sillä Suomen YK-edustus ei Neuvostoliiton pelossa uskaltanut kommentoida sotarikosasiaa millään tavalla. Suomen passiivisuus ja Neuvostoliiton vastustus asiassa aiheutti sen, ettei Seitajärven iskua saatu käsittelyyn YK:ssa sotarikosasiana. Yhdysvallat sen sijaan arvosti Alakulpin saavutuksia Suomea enemmän, sillä samaan aikaan Seitajärven iskun käsittelyn aikana vuonna 1960 USA:n postilaitos julkaisi marsalkka Mannerheimin kunniaksi postimerkin, ja merkin julkistustilaisuuteen kutsuttiin Mannerheim-ristin ritarit Marttinen ja Alakulppi kunniavieraiksi. Tämä tietysti ärsytti Suomessa äärivasemmistoa. Äärivasemmiston lehdistö suuttui myös vuonna 1962, kun Olavi Alakulpin poika Vesa Alakulppi tapasi Yhdysvalloissa vierailleen Suomen puolustusvoiman komentajan kenraali Sakari Sibeliuksen. Tapaamisen johdosta Suomessa äärivasemmisto kirjoitti uutisia, joiden mukaan suomalaistaustaiset upseerit valmistelivat Yhdysvalloissa sotaa Neuvostoliittoa vastaan kouluttamalla amerikkalaisia joukkoja talvisodan käyntiin. Suomalaistaustaisten upseerien toiminta nähtiin lehtikirjoittelussa vaarantavan Suomen ja Neuvostoliiton väliset suhteet. Olavi Alakulpin poika Vesa Alakulppi oli äitinsä ja siskonsa kanssa siirtynyt Torniosta Haaparantaan vuonna 1948. Viralliseksi selitykseksi Eevi Alakulppi, Olavin vaimo, oli ilmoittanut rajalla tulensa ostoksille Haaparantaan. Perhe ei kuitenkaan ollut aikeissa palata Suomeen, vaan he siirtyivät Olavin perässä Yhdysvaltoihin Ruotsin kautta. Yhdysvalloissa Olavi näki tyttärensä ensimmäisen kerran, sillä Eevi vaimo vasta odotti lastaan Olavin paettua Ruotsiin. Siinä missä Olavi Alakulppi oli selvinnyt talvi- ja jatkosodasta sekä Korean sodasta, ei hänen poikansa Vesa ollut yhtä onnekas. Vesalla oli melko menestyksekäs ura Yhdysvaltain armeijassa, mutta hän menehtyi taistelussa Vietnamin sodassa. Olavin lapsen lapset eivät seuranneet isoisänsä sotilasuralla, vaan toimivat muissa ammateissa Yhdysvalloissa. Rovaniemeläinen hiihdon maailmanmestari, Mannerheim-ristin ritari ja Yhdysvaltain armeijan everstiluutnantti Olavi Alakulppi kuoli kotonaan elokuussa 1990 Virginian osavaltiossa tasan kuukausi vaimonsa Eevin kuoleman jälkeen. Everstiluutnantti Alakulppi haudattiin sotilaallisin kunnianosoituksin USA:n lipuin peitellyssä arkussa Arlingtonin sotilashautausmaalle lähelle pääkaupunki Washingtonia.